Näytäpäs miltä sulla näyttää silmä. Sillä on tuo valakone ja siinä on tommonen tumma piste. Siinä on niinku siinä päällimmäisessä silmäkalvossa, niin sillä on tommonen reikä. Sillä on aiemmin tullut tuo vaalea tuohon. Mä oon ajatellut, että sillä on kaihi alkamassa. Mut se on vissiin sitä silmätulehusta. Alkanut. Nyt huomasin tänään vasta tuon kolon tuossa illalla. Kun sillä vähän rähmi tämä vasen silmä. Sillä oli semmoista vihertävää rähmää tuossa sisäkulmassa. Ja pyyhkäsin sitten vanulapulla, jossa oli suolaliuosto. Sitten tuli esiin tuo reikä tuossa. No niin, ja se vähän niinku siristelee tuosta toista silmää. Muuten on ollut kyllä virkeä, mutta nyt tietenkin kun annoin sitä vähän sitä kipulääkettä, niin väsyttää. Sitten muutenkin se rupeaa lunaa ajossa illalla nukkumaan. Niin. No niin, soitettiin päivystävälle eläinlääkärille ja se on Kajaanissa päivystys tuossa. Muutaman kilometrin päässä niin mennään näyttämään silmää sinne. Eläinlääkäri oli sitä mieltä, että silmä on niin herkkä, että niitä ei kannata jäädä auttelemaan. Luna on käynyt ulkona ja juoksenteli siellä ja söi aamupalan kiltisti. Ja silmään löräytettiin sitä suolaliuosta, niin nyt se vähän siristelee tuossa. Mutta nyt jos sillä on joku semmonen tulehus siinä ollut. Ja meillä on niinku itselläkin ollut silmätulehus tässä. Älytön kierre, niin koko perheellä. Niin onkohan tää jotakin sammaa systeemiä. Mennään näyttämään se vasen simmoni. Tää valo tietenkin nyt käy silmään tästä. Se tämmöset uutiset. Minä syön ja sitten me lähetään.